keikka, uutta musiikkia tulos paljon. Tänään on Capital, Mario Hasla ja Ruma. Ja sitten muumen kanava, miten teillä menee. Tuossa oli äskeiset klipit, oli Adiel Hasslan keikasta, Club Capital oli eilen, oli kova meno. Ja tämän päivän videon aiheena on oikeasti, mä katsoin, tiedätkö, YouTube trendaavia. Niin siellä on tosi paljon YouTube, tuntuu siltä, että YouTube yrittää puskea TV-ohjelmia Tuben kautta. Niillä on joku diili tai jotain, siis ihan naurettavaa, mutta niinku, siellä on tosi paljon Ylen juttuja, siellä on tosi paljon Posse, Salatut elämät, Putous, ne kaikki on koko ajan trendaavissa aina, vaikka niitä ei edes niinku ketään kiinnosta, ainakaan kommenteissa päätellä ja näyttökerroissa päätellä, niin mä en tiedä, miksi ne on siellä trendaavissa, eikä ne aikaisemmin ollut, nyt ne on yhtäkkiä ilmestynyt sinne trendaaviin. Mutta YouTube koko ajan muuttaa algoritmeja kaikkea ja tällaista. Mutta pakko sanoa, että hyvät naurut saa, mä katsoin trendaavit, siis tää on ollut, kattokaa. Tää Putouksen tulikoi on ollut trendaavissa jo nyt niinku 5 päivää, tässä niinku kakkossijalla tai tässä ihan kärkisijoilla. No, mä katsoin, että mikä video tää on, ja mä voin sanoa, että teille tuo Gringein ohjelma, mitä mä ikinä nähnyt oikeesti, mitä helvettiä, tsekatkaa tää, ja sen sanoi niinku Gringen jumala Slim Mill, kattokaa oikeesti tätä näin. Siis onks tää oikeesti niinku Suomen katsotuimpia TV-ohjelmia oikeesti? Mikä tää huumorin taso tässä on, kattokaa. Tervetuloa uuteen suomalaiseen viihdeohjelmaan. Tämä on ensimmäinen kerta. Tänään upeat näyttelijämme tulevat tuolta synkempänä kuin ikinä aikaisemmin. Tämän jälkeen tämä tästä vielä... Siis oh my god, oikeesti. Tää on... Siis kuka uskaltais mennä tonne TV:n nolla itsensä tolle? Hei, kiitos teille. Kiitos. Tää tarvii vammaistukea jos jotain. Kuka nolaa TV:ssä itsensä tolle oikeesti? Kato! Mitä helvetti? Mä oon vasta alussa. Mä oon vasta tässä alussa ja mä enää pysty katsoa tätä enempää oikeesti. Siis oikeesti, please, kertokaa, että mä en oo ainoa, joka oli, että mitä vii. Siis oikeesti Suomen TV, niin teen näistä. Niin nolo, niin paskaa. Niinku tommostako YouTube halu? Oh, tommonenko on trendaava? Tommonen. Siis okei, se voi olla ehkä just trendaava sen takia, kun toli niin nolo. Nää oikeesti pistää Suomen huumorin tason niinku takapajulalle, tiedätkö, junttihuumori takapajulalle. Mut anyway, ei enempää tossa Putouksesta. Mä vaan mietityttää tää trendavallista oikeesti, mitä paskaa toi on. Ja toinen juttu, mistä mä haluan kertoa vielä. Hei, muijat, älkää haukkuko huoriks muit muijit, joilla on vähän paljastavampia kuvia. Mitä niinku vaikka sulla on, koska hei, joo, sä oot katellin, että niillä on enemmän seuraajia, mut muista, että ne on saanut ne seuraajat, joo, ne on saanut ne sillä, että ne on vähän pukeisimpia niissä kuvissa tälle, mut hei, siitä jengi tykkää, niin miksi te valitatte siitä? Niinku, se on ihan niinku selvä korrelelaat, se on niinku ihan selvä keissi, tiiätsä. Ne on valmiit uhraamaan niitten oman vartalon, että ne saa seuraajia, ja se on mun tosi arvostettava juttu. Jengi ei näe tätä näin päin, mutta mä sanon keille, jos joku muija on valmis uhraamaan itse, mitä sä, joka haukut paskaa toisesta muijasta, sanot niitä huoraksi, ja sulla on vähemmän seuraajia, ja varmaan se johtuu just siitä, että sä sanot niin, eikä todellakaan seuraajilla ole väliä, mutta mä uskon, että ne, jotka valittaa niistä, ne sanoo, hei, tuu huoraille IGS tälleen, niin se just meinaa sitä, että sä oot vaan katellinen siitä seuraajamäärästä, koska miksi muuten sä halusit haukkua ketään muuta huoraksi? Rehellisesti kans mä oon huomannut, että sä et niinku miehetkin vähän väliin niinku ne valittaa. Mä en ymmärrä niinku, miehet tähän dikkaatte, niin just niinku jos sä oot heteromies, niin sä dikkaat, että on niinku muijia, niillä on vähemmän vaatteita IG-kuvissa tälleen, siis en mitään kaikki siis ei mulla iteltä mitään, mutta yleensä niinku ylipäätänsä olet heteromies, niin mitä valittamista sulla siitä, että joku muija on vähissä vaatteissa IG-kuvissa, sä pitäis just tykätä siitä, vai haluatko, että kaikilla on aina täynnä vaatteet päällä, tai onks kyse kunnioituksessa, mitä siinä on kunnioitus? Mun mielestä se on ihan yhtä, mun mielestä ihmisvartalo pitää kunnioittaa, oli se alasti tai mun mielestä se, että sä peität sun kauniin vartalo, sulla on kaunis vartalo, haluat esitellä sen, niin ei mulla ole mitään niinku ongelmaa sitä vastaan, tiedä, että sä esittele ihmeessä, ei siinä pitäisi olla mitään hävettävää ja täyttää hienon vartalo. Totta kai, ei siinä ole mitään hävettävää. Huomenna tulee taas uusi video, joten pysykää kuulolla. Ei mulla muut, pitäkää hauskaa, pistäkää like, tilatkaa kanava, jos et oo vielä. Peace out, Slim the Mill kuittaa nyt. Pärrää!